Mikä ihme se täällä hiihtoladulla oikein on? Mä rupesin kahtomaan, että tämmönen täällä hiihtoladulla. Onko tämä supiainen vai mikä? Eikä se välitä minusta pätkääkään. Vaikka minä seison tässä ihan vieressä. Sillä on joku tärkeä homma siinä vissiin meneillään. Mitä se oikein tekee? Katokkaa nyt. En tiedä. On kyllä hyvin omituinen juttu. Ei niinku välitä minusta paskaakaan. Että siinäpähän ukko seisot sen kamerasi kanssa. Ei välitä mitään. Mikä on tämä homman nimi? Just. No, jätetään se siihen iltapuuhilleen.